Joonen polttarien actionia. Ikallista kylpyläs. Kuplafutista. Joonen vastaan. Mustalahti! Pillistä lähtee! Suomi johtaa 2-1. Aika terävästi lähti Joonen siitä. Maalipotkulla jatkuu. Pääseekö se? Pääsee jo. Ei käy nyt kuinkaan. Mustalahteen kunnioitetaan selvästi. Estä saa satana kukoa. Ohi. Maali potkuu! Häkki! Suomi pistää 3-1. Erätauko. Suomi johtaa 3-1. Erä 3! Suomi johtaa 3-1. Mustalahti vastaa Holma. Antaa palaut. Holma jyrättiin. Aika Holma pistää kantapääkikkaa. Nyt jäi kuvaamaan. Maalipotku Suomi! Ja lähtee sieltä. Hyvä juuri näin ensin mies, sitten pallo. Tolppa! Nyt on tiukkaa. Joutu mankeliin. Näihin kuuviin tunnelmiin S kiittää. Onnea Joone. Ja Suomen maali. Suomen 4-1 maali. Kiitos. Hei.